Pitääkö puljata eri myyntikanavien Reskontran kanssa? Eikö olisikin kätevää, jos verkkokaupan ja myymällä rahaliikenteen voisi yhdistää samassa systeemissä? No oishan se. Siksi Verifone-kauppiaalla on nyt mahdollisuus uuteen tehokkaaseen maksutapaan. Euroloanin ja Verifonen yhteistyöllä pystyt lisäämään myyntiä ja parantamaan asiakastyytyväisyyttä. Kun otat meidän kautta käyttöön Euroloan maksutavat, kasvatat keskiostosta jopa 50%. Tää on yksinkertainen homma. Meidän kautta saat käyttöösi Euroloanin maksutavat nettiin ja myymälään. Unohda turhat lomakkeet ja paperityö. Keskity olennaiseen. Myymiseen.